Meitä elää tässä tilalla useampi ihminen ja tämä on meidän näköistä elämää. Se liittyy myös siihen, millaiset ne oman elämän vaatimukset on, paljonko haluaa käydä etelässä ja millaisella autolla haluaa ajaa ja muuta. Se on asioiden tasapainottamista, esimerkiksi talouden tasapainottamista. Jos tulot ja menot on oikeassa balanssissa ja siitä jää vielä yksityistalouteen riittävästi, niin se on silloin jo hyvä ja sitä voi kehittää. Ja me halutaankin toki sitä kehittää, kyllä me silloin talousihmisiä. Mutta se maan näkökulmasta, että se ei ole vaan se sato, vaan se koko ekosysteemi ja semmoinen. Tervetuloa kuuntelemaan podcastia Tohtiiko tätä sanoa? Minä olen Soja Sädeharju. Kuulit juuri lainauksen Carbon Action-hankkeeseen osallistuneelta viljelijöiltä kootusta tutkimusaineistostani. Tässä ja muissa aiemmissa jaksoissa lainausten lukijana toimii Tuomas. Tutkimus käsittelee uudistavaa viljelyyn siirtymää tehneiden viljelijöiden päätöksentekoa ja erityisesti intuition osuutta siinä. Itä-Suomen yliopistossa tehtävää väitöskirjatutkimustani rahoittavat Maija Turneslingin säätiö sekä Sisu STN-hanke. Podcast-sarjamme 4. jaksossa käsitellään uudistavan viljelyn talousajattelua viljelijän kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin näkökulmasta. Aiemmista jaksoista tutut viljelijät Tuomas ja Sirkku saavat seurakseen yrittäjyyden ekonomin ja Hämeen ammattikorkeakoulun lehtorin Sanna-Maria Siintoharjun, jonka Tampereen yliopiston tekeillä oleva väitöskirja pureutuu siihen, kuinka regeneratiivista eli uudistavaa ajattelua voitaisiin toteuttaa opetuksessa. Ennen kuin jaksomme tähdet pääsevät ääneen, pohdin viljelijän kokonaisvaltaista hyvinvointia tutkimukseni osallistujien kanssa käytyihin keskusteluihin peilaten. Tässä vaiheessa minun on tehtävä tunnustus. Nimittäin tämän jakson alustuksen kirjoittaminen oli työn ja tuskan takana. Jouduin todella painimaan kysymyksen kanssa, tohtiiko tätä sanoa. Mikä minä olen puhumaan hyvinvoinnista ja taloudesta, kun en kummankaan aiheen asiantuntija ole? Ja koska rahasta puhuminen lähes poikkeuksetta herättää tunteita, saatan sohaista tähän tunteiden muurahaispesään pahastikin, enkä tunne seurauksia. Päätin kuitenkin elää kuten opetan ja tohtia nostaa keskustelun asioita, jotka ovat merkityksellisiä uudistavassa päätöksenteossa ja edistävät planetaarista ajattelua. Ja ainakin voin kysyä kysymyksiä, joihin viisaammat sitten osaavat vastata. Joten nyt puhutaan maataloudesta, meni syteen tai saveen. Maatalous on elinkeinoa maasta ja maalla. Ja sana maatalous sisältää talouden elementin. Ei ole kysymys harrastetoiminnasta, vaan tavoitteellisesta elinkeinotoiminnasta. Maatalouden alkutuottajat ovat yleensä nimenomaisesti maanviljelijöitä, ihmisiä, jotka viljelevät maata yhteistyössä luonnon kanssa saadakseen elantonsa. Tämän vuoksi maata ja taloutta ei voi erottaa toisistaan. Siinä missä maa voi huonosti, ei talouskaan voi kukoistaa. Ja käänteisesti hyvinvoiva maa tuottaa varmemmin ja paremmin satoa, joka taas näkyy viivan alla. Taloussana itsessään tuo meille yleensä mieleen rahan. Usein ihmisen elämä pyörii rahan ympärillä. Paljonko sitä on, paljonko meiltä puuttuu, miten voimme hankkia sitä lisää. Usein ajatellaan, että jos sitä olisi enemmän, olisimme onnellisempia ja asiat olisivat paremmin. Mutta onko asia niin yksiselitteinen? Kun ajattelemme rahaa, väkisin herää kysymys, onko meillä oikeasti liian vähän rahaa maailmassa, vai onko sen jakautuminen epätasaista? Käytetäänkö sitä oikeisiin kohteisiin? Tekeekö raha itsessään meidät onnellisiksi, vai tulisiko talouden kokonaisuus ryhtyä ajattelemaan täysin eri tavoin? Voisiko se sisältää muitakin elementtejä kuin raha? Ajatellaanpa hyvinvointia ja euroa. Rahalla on suuri merkitys siinä, että voimme hyvin. Mutta mikä on oikeastaan hyvinvoinnin vaihtokurssi? Paljonko saat ostettua hyvinvointia eurolla? Tai miten paljon hyvinvoinnistasi vaihdat euroon? Ehkä naurettava ajatus pelata 1 eurolla. Mutta mitä tapahtuu, jos mennään isompiin summiin? Paljonko saat ostettua onnea 1 000 eurolla? Tai millä hinnalla olet valmis myymään ilon elämästäsi? Menisikö 10 000? Entäpä vaihtaisitko vapautesi 100 000 euroon vai pitäisikö antaa 2? Tai ehkä 1 000 000? Jos olet kuunnellut sarjamme ensimmäisen jakson, ehkä muistat, että jo hieman puhuimme Sirkun, Mikon ja Tuomaksen kanssa siitä, miten taloutta voisi uudistavassa viljelyssä hahmottaa. Totesimme, että vaikka eurot ovat merkittävä asia talouden kokonaisuudessa, ei sitä voi yksioikoisesti ajatella vain niiden kautta. Vaikuttaahan niin moni tekijä tilan kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, kattaen siis viljelijäperheen eläiminen, maatilaekosysteemin sekä paikallisympäristön ja yhteisön. Rahan lisäksi aineettomat vaikutukset merkitsevät. Aineettomat vaikutukset voivat olla hyötyjä tai haittoja. Hyödyt ovat verrattavissa tuloon, haitat taas menoon. Ne eivät ole irrallaan euroista, sillä esimerkiksi aika on sekä aineeton
että rahallinen elementti, riippuen siitä, miltä kantilta sitä katsoo. Voimme määritellä tuntihinnan, mutta tunnin arvo voi olla täysin eri riippuen siitä, kuinka sen käyttää. Onko mukava tunti perheen kesken tai rakkaassa harrastuksessa 10 arvoinen vai 2? Ehkä sen voi myydä kerran sillä hinnalla, mutta entäpä sitten, jos vapaa-aikaa ei ole juuri lainkaan tai se kuluu nukkuessa ja selviytyessä työn kuormituksesta? Aineettomat hyödyt ovat hankalasti sanoin kuvattavia sekä euroistettavia, mutta mittaamattoman arvokkaita ja ruokkivat myös viljelijän hyvinvointia. Joitain aineettomia hyötyjä, joita viljelijät ovat kokeneet uudistavan viljelyn myötä saadun, ovat maatilaekosysteemin monimuotoisuuden lisääntyminen, voimaantuminen, merkityksellisyyden lisääntyminen, ajansäästö, hyötyliikunta, maisema ja kauneus sekä sosiaaliset hyödyt, kuten samanhenkiset viljelijäkollegat sekä viljelijöille tarjoutuva mahdollisuus toimia ympäristökriisien ratkaisijoina niiden tuottamisen sijaan. Tärkeää on myös voida toimia oman arvomaailman mukaisesti. Mutta vaikka aineettomat hyödyt ovat merkityksellisiä ja ovat osa uudistavan viljelyn talousajattelun kokonaisuutta, ei niillä makseta laskuja. Mikäli viljelijän talous on tiukalla, usein tuloja pyritään saamaan lisää hankkimalla lisää maata, karjaa tai muita töitä, esimerkiksi urakointia. Jokainen mainitusta valinnoista vaatii kuitenkin lisäinvestointeja tai ainakin aikaa. Tästä näkökulmasta lisärahan hankkiminenkaan ei ole ilmaista. Arkirealiteettia suurella osalla Suomen maatiloista onkin se, että euro määrittelee hyvin pitkälle sitä, mitä käytännössä tehdään. Eräs viljelijä kuvasi yleistilannetta seuraavasti. Aineettomia hyötyjä on hankala tuntea ja arvostaa, jos talous sakkaa. Minä uskon aika vahvasti näin, että jos taloudellinen huoli tilan jatkumisesta ja löytyykö leipää pöytään, ei silloin pysty keskittymään niihin. Olisihan se hienoa, jos pystyisi keskittymään niihin hienoihin asioihin. Esimerkiksi, että tuossa on pölyttäjäkaista ja mä näen sen, että se tarjoaa tässä hellekaudella hyvää ravintoa pölyttäjille. Niin se ei ole alisteinen taloudelle, mutta niillä on vähän sellainen järjestys, että ensin pitää saada ne talouden palikat kuntoon ja sitten kun minimihyvinvointi ja rauhallisuus on löytynyt, niin silloin on aineettomat hyödyt alkaa tuntumaan. Vallitsevassa talousajattelussa me puhutaan kasvusta, ei tasapainosta tai minimihyvinvoinnista. Monet ihmiset turtuvat uskomaan, että ainoa tie päästä eteenpäin on kasvaa ja tehostaa, koossa ja liikevaihdossa. Uudistava viljely tarjoaa mahdollisuuden ajatella asiaa myös riittävyydestä käsin. Se on ehkä just se tunne, mikä sisällä ja itsellä on. Semmoinen rauha ja luottamus siihen, että vaikka tämä ei ole paras, niin tämä on riittävän hyvä. Jotenkin semmoinen on tullut. Totta kai on hyvä olla tavoitteita ja pyrkiä parantamaan, mutta vähempikin kuin 110 tai edes se 100 voi riittää, jos suunta on oikea. Riittävyyden ja kohtuuden ruokkiminen voisikin olla eräitä uudistavan talousajattelun peruskiviä, sillä pelkät numerot eivät tee hyvinvoivan talouden kokonaisuutta. Kuten Tuomas ensimmäisessä jaksossa totesi, 1 000 000 liikevaihdon saa ottamalla 1 000 000 velkaa. Ehkä jatkuva kasvaminen ja tehostaminen ei sittenkään ole avain hyvän tulevaisuuden oveen. Seuraava viljelijä pohti tätä kehitystä ja sen tuloksia. Jos ajatellaan, miten paljon viljely on kehittynyt 90-luvusta, mikä tuntuu, että oli vasta äsken, mutta siitä on jo 30 vuotta. Valtavasti tullut uutta, täsmälannoitus, ymmärretään kasvin tarpeita, viljalajikkeet, taudinkestävyys, satopotentiaali, koneet ja muut. Kaikki on tullut, että voidaan optimoida. Potentiaali on lisääntynyt, mutta samaan aikaan joku muu on laskenut. Mun käsitys on, että se on maa. Me ollaan tuhottu sitä ja niistetään satoa muilla keinoilla. Mennään väärään suuntaan. Suuri havahtuminen ei vielä ole kuitenkaan tapahtunut, etenkään globaalisti, mutta ei Suomessakaan. Vielä ihannoidaan suurinen ekonomia ja suurta ja mahtavaa. Vaikka olisi suuri tila, pitäisi keskittyä siihen olennaiseen, just siihen peltoon. Eikä niin, että puhutaan koko ajan tonneista. Aina pitää olla tuhansia yksikköjä, mitä se sitten onkaan. Kaikki menee teollisuuden laariin, koska se saa halpaa raaka-ainetta ja saa myytyä tuotteita, jotka myy, jotta saadaan jatkossakin lisää halpaa raaka-ainetta. Mutta miten sitten voisimme määritellä hyvinvointia? Mitä se oikeastaan on? Onko se saavutettu sillä, että emme aktiivisesti kärsi ja selviydymme arjesta? Vai onko se jotain, mitä ei voi koskaan oikeastaan saavuttaa, koska haluammehan aina vaan lisää? Vai onko se vastakohta pahoinvoinnille? Ja onko se vain ihmisen hyvinvointia vai ulotetaanko hyvinvoinnin kokonaisuus kattamaan myös muun luonnon hyvinvointi? Elämme hyvinvointivaltiossa, joka on jo 8 kertaa peräkkäin rankattu maailman onnellisimmaksi koko maailmassa. Siis aivan kaikkien planeettamaan asukkaiden keskuudessa onnellisin maa on se, jossa me elämme ja asumme, Suomi. Tavaraa ja ruokaa on yltäkylläisesti.
asunnottomuus on marginaalista, julkiset palvelut toimivat, kansa on korkeasti koulutettua, korruptiota ei ole käytännössä lainkaan ja kansalaisten turvallisuus on yleisesti korkealla tasolla. Presidenttimmekin on listannut 3 syytä onnellisuuteen, jotka ovat luonto, luottamus ja koulutus. Miksi sitten niin monet ihmiset ajassamme kärsivät mielenterveyden ongelmista? Miksi niin moni voi huonosti tässä lintukodossa? Nämä ilmiöt koskevat myös viljelijöitä. Eikö onnellisimman maan titteli takaakaan hyvinvointia yksilötasolla? Väistämättä herää kysymys, että koska talous ei kukoista ilman ihmisen hyvinvointia, eikä maatalous kukoista ilman maata, jota viljelijä viljelee, puuttuuko onnellisuusmittauksistamme jotain oleellisen tärkeää? Uudistavassa viljelyssä talouden kokonaisuuteen kuuluu myös ihmisen lisäksi muun luonnon hyvinvointi ja sen kytkeytyminen rahatalouteen ymmärretään. Seuraava viljelijä kuvaa luonnon ja talouden yhteenkietoutumista seuraavasti. Biodiversiteetti on lisääntynyt. Pölyttäjät on lisääntynyt, on ruvettu miettimään, säästäkin jotain pajupuskia, mistä ei ole tavallaan työtekniikisesti mitään haittaa, niin keväällä on nähnyt, kun ne on pörjäisiä täynnä. Kottaraisto on lisääntynyt laidunnuksen myötä ja ne oli ennen kateissa. Pääskystä on lisääntynyt. Se on semmoista, mikä hyödyttää maapalloa ja jos se maapalloa hyödyttää, kassisiko hyödyttää myös omaa rahapussia pitkällä aikavälillä. Monimuotoisuus ja sen lisääntyminen mainitaan aineistossani jatkuvasti. Erityisesti viljelijät arvostavat monilajista, vihreää, ympärivuoteista kasvipeitteisyyttä, erilaisia hyönteisiä ja erityisesti pölyttäjiä, matoja ja lintuja, jotka vilahtelevat puheissa tämän tästä. Monimuotoisuuden lisääminen niin maan alla kuin päällä vaikuttaa aiheuttavan positiivista riippuvuutta, sillä sen tuottama ilo on koukuttavaa. Tämä kierre ruokkii itse itseään ja ajaa viljelijöitä pohtimaan yhä monipuolisemmin erilaisia ratkaisuja uudistavien viljelymenetelmien kokeilemiseksi ja kehittämiseksi, kuten seuraava lainaus osoittaa. Kovasti olen miettinyt sitä, miten luomusuorakylmän saisi toimimaan, mutta siinä voi olla liikaa haasteita. No kyllä se nyt tietysti, että kun rikkakasviruiskutuksia ei enää tehdä, vaikka on joskus ylenmäärin oheiskasveja, niin se monimuotoisuuden määrä, se jollain tavalla vaan sykähdyttää sielua. Et en osaa ehkä oikein edes, ehkä se kuuluu niihin aineettomiin asioihin, jotka vaan tuntuu jostain syystä hyvältä. Että vaikka siellä onkin joku ohdake tai valvatti tai tällainen näin, niin olen huomannut, että ohdake on ihan superhyönteiskasvi. Minkään muun kasvin ympärillä ei ole niin valtavaa kuhinaa kuin ohdakkeen. Huna ja kukkakaan ei oikein pärjää sille, vaikka se onkin aika tehokas. Tutkimukseni aikana olen ymmärtänyt, että viljelijän kokonaisvaltainen hyvinvointi on moniulotteinen ja se koostuu monista elementeistä, jotka vaihtelevat yksilöiden välillä ja jopa yksilön elämässä eri ajankohtina. Tämän vuoksi sitä on käytännössä mahdotonta mitata olemassa olevilla mittareilla. Hyvinvoinnille merkitykselliset asiat näyttävät hyvin erilaisilta lapselle, nuorelle, työikäiselle ja jo elämän ehtoopuolelle päässeelle. Esimerkiksi lapsi ottaisi todennäköisesti mieluummin vastaan kiinnostavan lelun kuin ison rahakasan, koska näkisi mahdolliset leikit merkityksellisempinä kuin keon paperia tai numerot pankkitilillä. Kuten huomata saattaa, talouden kokonaisuus ei ole yksiselitteisesti eurolla määritettävissä hyvinvoinnin näkökulmasta, vaikka se konkreettisesti usein käytäntöjä ohjaakin. Jos omat toiveet ja arvot ovat ristiriidassa talouden pakottavuuden kanssa, päätöksenteko ohjautuu ulkoisten tekijöiden mukaan. Omia arvoja vastaan toimiminen ja sisäisen tiedon hylkääminen saattaa johtaa lopulta merkityksettömyyden tunteeseen ja jopa uupumukseen. On selvää, että mikäli ihmiskunta haluaa muuttaa kulkusuuntaansa degeneratiivisesta eli näivettävästä ja tuhoavasta kohti regeneratiivista, uudistavaa ja elvyttävää tulevaisuutta, on päätöksentekoa muutettava myös talouden osalta huomioimaan ihmisen ja muun luonnon kokonaisvaltainen hyvinvointi, kuten seuraava viljelijä toteaa. Et mulle uudistava viljely on myös semmoista näkökulman laajentamista vaativaa. Että se ei ole vain 1 tai 2 asiaa, mitkä vaikuttaa päätöksentekoon, vaan se on kokonaisuus, luonto, eli kaikki se, mitä ympärillä on. Tasapaino, josta niin monet tutkimukseeni osallistuvat puhuvat, on avainasemassa siinä, että päätöksenteko johtaa hyvinvointiin. Ei pelkästään rahatalous, vaan myös aineettomat vaikutukset, joita toimintamme tuottaa. Kestävyysajattelussa puhutaan 3 toisiaan tukevasta ulottuvuudesta, jotka ovat sosiaalinen, taloudellinen ja ekologinen. Näiden 3 tulisi olla tasapainossa, jotta muodostuisi hyvinvointia. Uudistava ajattelu tuo totuttuun kolminaisuuteen mukaan myös ulottuvuuksia, jotka ylittävät totutut ajattelumallimme. Se ottaa mukaan päätöksentekoon myös tiedonmuodot, joita ei perinteisessä ajattelussamme tunnusteta, kuten intuition, perinnetiedon ja vuorovaikutuksen muun luonnon kanssa. Se huomioi myös aineettomia asioita, kuten merkityksellisyyden kokemuksen, itsensä toteuttamisen tarpeen, ja se toimii ajallisessa, tilallisessa ja eettisessä ulottuvuudessa.
Käytännössä tämä tarkoittaa ymmärrystä omasta vastuusta sekä paikallisessa ja planetaarisessa kontekstissa että ajassa, jolloin nykyisten lisäksi myös tulevat sukupolvet ja muun luonnon kanssakulkijat sisällytetään huolenpitoon ja päätöksentekoon. Tutkimukseni osallistujat mainitsevat toistuvasti sen, miten tärkeää on ottaa huomioon pitkän aikavälin talous, eikä vain tavoitella pikavoittoja. Uudistava päätöksenteko onkin väkevästi ihmisen sisältä ohjautuvaa, vaikka se operoi konkreettisen todellisuutemme realiteettien kehikossa. Oman sisäiseen asiantuntijan luottaminen on kuitenkin usein vierasta, sillä olemme tottuneet ottamaan neuvoja ulkopuolelta ja menemään ulkoisten totuuksien ja markkinatalouden ohjaamina. Uudistavassa viljelyssä kuitenkin ajatustapa muuttuu. Ajatustapa on muuttunut. Silloin kun tultiin tilalle, saatiin ulkopuolista neuvontaa, joka keskittyy paljon siihen maanpäälliseen. Että se oli se sadon tuotto, kilot on ratkaiseva asia ja muistan, että sanottiin paljon, että se on helppoa tosta vaan saada satotasot nostettua tonnilla nyt kun on useampi tekijä tilalla. Uskoimme sen hyväuskoisina heti alkuun, mutta huomattiin sitten parin vuoden jälkeen, että ei se nyt ihan olekaan niin, että kun on lisää ihmisiä, niin satotaso heti nousee itsestään tosta vaan. Me alettiin ymmärtää, että on kysymys tekemisen tavasta ja siitä, että havainnoidaan ja mietitään ja pohditaan vaihtoehtoja ja että yksi malli ei aina sovi joka paikkaan ja toisaalta myös se, että hyväksyy sen, että muutos on hitaampi kuin että saa 3 tai edes 5 vuodessa nostettua tonnin satotasoa sillä, että laittaa lisää lannoitusta ja täsmäkalkitsee tai muuta vastaavaa. Että se on muutakin kuin panostehokkuutta. Ja tosiasia on, että me tehdään vähemmän työtunteja nyt vähemmällä pinta-alalla ja tuotetaan enemmän satoa. Tämänkaltainen ulkopuolisten neuvonantajien uskominen on meille luontaista, sillä haluamme uskoa asiantuntijoiden auttavan meitä ja tukevan meitä ratkaisuissamme. Valitettavasti vain paraskaan laskelma tai asiantuntija ei osaa ennustaa muutoksia toimintaympäristössämme tai henkilökohtaisessa elämässämme, eikä myöskään kanna vastuuta päätöksistämme. Moni viljelijä on tehnyt hyvien laskelmien perusteella päätöksiä, jotka ovat kyseisellä hetkellä vaikuttaneet oikealta. Joskus sisäinen ääni tai tunne on voinut olla ristiriidassa päätöksen kanssa, mutta mikäli kyseessä on isot investoinnit, päätöksiä on vaikea pyörtää tai purkaa jälkikäteen kivuttomasti. Olen tämän omakohtaisestikin kokenut hyvin karvaasti. Siksi osaan samaistua viljelijöihin, jotka ovat tehneet pätevät laskelmat ja myöhemmin todenneet tilanteen muuttuneen radikaalisti. Koska kannamme itse vastuun päätöksistämme ja loppukädessä taloudesta ja kokonaishyvinvoinnistamme, oman sisäisen asiantuntijan kuunteleminen on ensiarvoisen tärkeää. Taloudellinen tasapaino tuo myös vapautta ja lisää autonomian kokemusta. Uudistava viljely tarjoaa viljelijöille tekemisen tavan, jossa kokonaisvaltaista hyvinvointia on mahdollista lisätä myös talouden näkökulmasta. Ensimmäisen jaksomme nimikin sen sanoi, uudistavassa viljelyssä ei tule takkiin. Mä heitän kovan väitteen, kun mä väitän, että kun tekee uudistavaa viljelyä, siinä ei tule takkiin. Siinä ei ole tullut koko siinä aikana, kun sitä on ruvennut tekemään. Ja mä väitän, että vaikka sitä ei tukipoliittisesti kannustettaisi, mä tekisin sitä silti, koska se on kannattavaa. Mutta mitä tarkoittaa kokonaiskannattavuus uudistavan viljelyn taloudessa? Onko euro aina paras konsultti? Voisiko uudistavan viljelyn valuuttana olla muutakin kuin euro? Onko uudistava viljely idealismia vai tulevaisuuden toivo kannattavaan maanviljelyyn? Nyt siirrymme keskustelemaan Sanna-Marian, Sirkun ja Tuomaksen kanssa, mitä tarkoittaa uudistava talousajattelu hyvinvoinnin näkökulmasta konkreettisesti maatiloilla ja miten tätä aihetta voisi ajatella sääntö Suomessa, jossa vaihdantatalouskin on käytännössä mahdotonta. No niin, täällä istutaan taas tämmöisessä maatilaympäristössä ja saadaan ehkä välillä vähän maatilan ääniäkin nauhalle mukaan. Nyt meillä on täällä Sirkun ja Tuomaksen kanssa Sanna-Maria. Tervetuloa. Kiitos. Sä olet talouden ja regeneratiivisen ajattelun asiantuntija. Mitä ajatuksia sulla heräsi tuosta alustuksesta? Monenlaisia ajatuksia. Mulla on nimittäin jo nyt tullut paljon kysymyksiä niin ihan taloudesta ja siitä, että esimerkiksi viljelijä saattaa kysyä, että no miksi ihmeessä mä nyt siirtyy sinne johonkin regeneratiiviseen viljelyyn tai regeneratiiviseen ajatteluun. Ja ensimmäisenä yleensä sieltä tulee se talous, että pärjääkö sillä? Että se on ihan niitä ensimmäisiä kysymyksiä, vaikka selittäisikin sitä ideologiaa, mikä tässä on, niin se ostetaan niin kuin tavallaan heti. Mutta sitten heti se seuraava kysymys on se, että onko se kannattavaa? Kannattaako mun? Tohtinko lähteä? Joo, kyllä mä muistan omallakin kohdalla sitä tavallaan niin miettiä, että se oli ehkä se semmoinen jonkinlainen henkinen kynnys tai semmoinen, mutta sitten ainakin Carbon Actionista tavallaan, mistä meidänkin matka ehkä tälle tielle niin lähti, niin
se oli jotenkin, että kokeile sillä mittakaavalla, mikä susta itse tuntuu, ja lähde tavallaan itselle selvittää, koska just taas, että vaikka toinen saa sen kannattamaan, niin jokainen tekee sen ja toteuttaa omalla tavallaan. Niin tässäkin mun mielestä vastaus on se, että kokeilemallahan se selviää. Niin, pienellä alalla, niin kuin on aikaisemminkin sanottu, että jos sitä lähtee kokeilemaan, tosiaan konkretiaa lähtee ajattelemaan, niin itsellä oli hyvin tarkkaa se, että jos ajattelee vaikka jotain keräjäkasvinkylvöä syksyllä, että aikanaan se rupesin kokeilemaan niin kuin erilaisilla seoksilla. Syksyllä lopetin nurmea ja sitten kylvin sinne seoksen niin kuin tavallaan pyydyskasviksi talveen vasten. Ja sitten ajattelin, että tästäkin nyt kustannuksia tulee, että kun tätä kylvää tänne ja kuitenkin se menee keväällä kauralle, että sitten ei se ole niin kuin satokasvina siinä varsinaisesti, mutta sitten taas ymmärryksen lisääntyessä sen on aika lailla ymmärtänyt, että se kyllä antaa sen takaisin sen panostuksensa, että mitä sinne on laittanut, niin se kyllä tulee takaisin. Että se on vähän niin kuin ehkä asennemuutoskin sinne sitten tapahtunut myös. Ja sitten se, että kun sen on ymmärtänyt, että takaisin tulee. Niin, koska harvoin se on niin kuin se yksittäinen pala, että mä pystyn just vain tuossa yhdessä asiassa säästämään, vaan se niin kuin tulee niistä monista virroista tavallaan, että joo, siis se tulee on pieniä säästöjä ja pieniä ehkä tulon menetyksiä jossain, mutta sitten taas lisätuloa jossain toisessa ja se on se kokonaisuus, joo, kyllä. Ja siis jos ajatellaan, niin kuin, että se on niin kuin, kyllä mä ajattelen niin kuin, pelon osalta kustannuksia, niin viljelykierron ajalta aina. Että, että siinä on ne nurmivuoret, sitten tehdään tietyt asiat siellä. Sitten on niin kuin se, että kun sitä ruvetaan muokkaamaan viljalle, tulee tietyt asiat, että jos mä niin kuin nurmenkin lopetan ja siinä menee hetkellisesti, tulee niin kuin kustannuspiikki, niin mä jaan sen kyllä 2 viljavuodelle, koska se, niin kuin se nurmen lopetus liittyy 2 viljavuoteen, ei mun mielestäni pelkästään siihen yhteen. Että jos siellä on vaikka 4 kultivointikertaa, niin sitten se on niin kuin 2 kultivointikertaa per viljelyvuosi. Ja sitten keväällä, niin jos ajatellaan, että on 2 säestystä niin hanhenjalalla, niin siinä tapauksessa se on niin kuin sille vuodelle sidottu ja sitten taas seuraavalle vuodelle sidottuna seuraavat muokkaukset. Mutta se perusmuokkaus on sidottu niin kuin 2 viljalle tavallaan, koska muuten se tuntuu niin kuin kustannuspiikkinä. Se tuntuisi järjettömältä muuten, mutta niin mä oon ajatellut sen sillä tavalla, että se on järkevämpi hoitaa niin. Mä jotenkin mietin sitä, että nyt mun on pakko hyödyntää tätä tilaisuutta, kun tässä ootte tässä saman pöydän ääressä, että mitä te ajattelitte silloin, kun te olette siirtyneet tähän regeneratiiviseen viljelyyn, että no okei, siellä on mietitty sitä taloutta, mutta sieltä on tullut paljon hyviäkin asioita sitten vastaan, että miltä se tuntui ja mitä sitä niin kuin ajatteli siinä kohtaa, että oliko siinä vaiheessa niin kuin oliko helpottunut olla, että okei, että tämä lyökin leiville vai mitä siinä niin kuin tapahtui? Mulla on ainakin sellainen tunne, että se oli just ehkä ensin tavallaan se kynnys, että niin tavallaan, että onko tässä talouden riski. Sitten lähti kokeilemaan tavallaan pienellä alalla. Meillä just otettiin niitä kerääjäkasveja tavallaan. No nurmit oli ollut, mutta tavallaan niiden ehkä ajatus niin kuin, tavallaan niiden nurmien viljelyyn, sitä peltomaata varten ja tavallaan sitä kasvukuntoa varten niin vähän niin kuin muuttui. Ja se oli just se, millä tavallaan ne helpotti itselleen sitä päätöstä, että vaikka katelaskelmissa näytti siltä, että täältä ei muodostu niin kuin minkäänlaista myyntituloa, niin sitten sen tavallaan hyväksyttiin itselleen, että se kuuluu nyt tähän kokonaisuuteen, ja kun ne pyörii siellä mukana, niin se tilan kokonaistalous niin kuin kestää sen. Ja tavallaan me niin kuin ehkä tiedostettiin, tai niin kuin meillä oli hyvin vahva oletus, että kyllä tämä tulee kestämään, että ei niin kuin semmoista niin kuin, hirveän semmoista ehkä jännitysmomenttia ollut. Mutta mun mielestä niin kuin, mä sanoisin, että mä oon edelleen niin sillä matkalla, että mä en pysty oikein niin kuin sanoa, että tuliko se semmoinen joku ihan täydellinen ahaa. Mutta että tietysti muutamassa hankkeessa sitä on niin kuin laskettu, ja ei saada ainakaan niin kuin semmoista merkittävää eroa, että se semmoinen tavanomainen viljely, jota niin kuin meidän tilalla joudutaan jo tavallaan vähän niin kuin spekuloimaan, että mitä se olisi ilman tätä uudistavaa viljelyä. Että ei oikein enää voi tehdä semmoista vertailua, että tavallaan olisi tilalla se perinteisesti viljelty ilman uudistavaa viljelyajatusta ja sitten tavallaan se uudistavasti viljelty. Niin ei siinä, niin kuin mä sanoin, niin mun mielestä se tulee monista puroista. Ja sittenhän se on loppujen lopuksi myös itsestä kiinni, koska musta tuntuu, että tuossa alustuksessakin puhuttiin tavallaan siitä suuruuden ekonomiasta ja tavallaan siitä, että koitetaan saada mahdollisimman paljon niiltä yksittäisiltä hehtaarilta satoa. Mä tavallaan ajattelen niin, mutta just se, että ei ehkä keinolla ja kustannuksella millä hyvänsä. Ja sitten tavallaan se, että pitäisikö meidän myös sitä niin kuin maataloutta, että jos me eletään maasta ja maaseudulla, niin myös lähtee haastamaan, ei välttämättä kaikkien, mutta ainakin itse koen, että voisi haastaa itseään enemmän siinä, että mistä muualta sitä elantoa ja tuloa voisi muodostua kuin ihan vaan yksittäisesti vaikka puimurikasveista tai metsän puista. Tai niin kuin tavallaan monialaistaa se oma näkemys, että mistä kaikkialta
muodostuu hyvää, jos ei edes välttämättä käytetä euroja, vaan ja nyt sitten laajennetaan sillä lailla. Tämä onkin mielenkiintoinen ajatus, koska mulle tuli nyt tämä analogia siihen luonnon monimuotoisuuden lisääntymiseen, miten viljelijät puhuu mun tutkimuksessa siitä, että kuinka niin kuin se luonnon monimuotoisuuden lisääntyminen on tosi keskeinen asia. Ja nyt sä puhut tavallaan niin kuin monimuotoisuuden lisääntymisestä tai lisäämisestä, mutta nyt vähän eri kontekstissa, että minkälaisia tulonmuodostuksen lähteitä voisi olla. Tämä on jotenkin aika mielenkiintoinen yhteys. Ja tavallaan liiketalouskin voisi olla niin kuin monimuotoista Niin. siellä tilalla. Niin Kyllä. just tavallaan ehkä se mun mielestä jotenkin sopisi ainakin meidän ajatteluun nyt tässä. Miten se, Sanna-Maria, sun mielestä, niin kuin, tässä on nyt tullut ensinnäkin tämä, minkä mä mainitsin tuossa aikaisemmin, se tietyllä tapaa semmoinen pitkän tähtäimen ja semmoinen kokonaisvaltaisen ajattelun näkökulma siihen talouteen, että ei ajatella niitä pikavoittoja, mutta sitten myös tämmöinen monimuotoistaminen siinä niin kuin tulovirrassa, niin miltä se kuulostaa sun näkökulmasta ja sun työssä? Se kuulostaa monipuoliselta. Ja sitten mä jotenkin ehkä itse ajattelen sillä tavalla, että nyt kun mä oon jutellut viljelijöiden kanssa, siis ei pelkästään Suomessa, niin moni ajattelee just sitä, että jos mietitään semmoisia aivan jättisuuria tiloja, ja sitten kun katsoo sitä ympäristöä, että miten siellä, että jos on oikein tämmöistä maataloutta, että miten se luonto siinä ympärillä voitaa, miten ne eläimet siellä voi, ja kun katsoo niitä laitumia ja sitten vertaa niitä tämmöisiin uudistavan viljelyn tai maatalouden tiloihin, niin se ero on ihan dramaattinen. Ja ne viljelijät, kenen kanssa mä oon jutellut vaikka just siitä vaikka laajentamisesta, missä oli jossain kohtaa, tuli siinä alustuksessakin selville, että jotta on tämmöisiä grandioottisia tiloja, niin siellä on toistaiseksi en ole vielä törmännyt semmoisiin viljelijöihin, jotka sanoo, että ne haluaa laajentaa ihan hullun lailla sen takia, että tulisi enemmän sitä tuloa. Vaan siinä rupeaa tulemaan sit sitä monimuotoisuutta ja siinä taas sitten tulee silta siihen omaan hyvinvointiin. Kun sä näet, että ne eläimet voi hyvin, se maaperä voi hyvin, niin sitten itsekin voi hyvin. Et ei edes haluta laajentaa sen takia, että sen rahan takia, että sieltä tulisi niinku enemmän tuloa, koska sitten se koko paletti tavallaan kaatuu tai romahtaa, että sitten ei pystytäkään enää ylläpitämään ihan sitä kokonaisuutta. Että siinä on niin kuin monta monessa, että tulee sitä monimuotoisuutta, tulee eläinten hyvinvointia, kasvien hyvinvointia ja sen viljelijän hyvinvointia. Joo. Miten tämä kun sä teet opetustyötä myös, niin miten se näkyy nämä asiat, näkyykö ne jotenkin siellä niin kuin oppilaiden kanssa tai niin kuin siellä ajattelussa? No mä oon aloittamassa vasta sitä opetustyötä niin kuin tällä saralla ja sen takia tämä on niin kuin mun mielestä äärettömän mielenkiintoinen ollut tämä koko podisarja ja yleensäkin nämä keskustelut, mitä teidän kanssa tässä käydään, että mitä kaikkia elementtejä mun pitää sinne viedä. Mutta jotenkin selväksi on jo nyt käynyt sen, että siellä välitetään kovasti maasta ja samoin siitä eläimistä, oli se sitten maan päällä tai maan alla se karja, siis mä puhun madoista ja näistä, että täällä on, niin kuin, siellä on paljon elementtejä, mitä voi ottaa mukaan siihen opettamiseen. Ja mä oon edelleenkin sillä matkalla siinä niin miettimässä sitä, että mitkä on ne asiat, mitkä voi laittaa sinne kustannuslaskelmaa, katelaskelmaa, ja mitkä on tavallaan sitten semmoista, mitä sä et voi oikeasti laskea, mutta se merkitsee sulle tosi paljon. Se näkyy sitten vaikka hyvinvointina. Aivan, nämä aineettomat hyödyt ja muut. Me mietittiin silloin yhden hankkeen yhteydessä, Sirkku, muistatko sitä, että miten se itsensä kehittäminen vaikka laitettaisiin sinne laskelmaan. Että siellä on tosi monia sellaisia asioita, mihin menee aikaa ja niille on vaikea sitä hintaa välittömästi laskea. Mutta sitten se just kouluttautuminen ja tämän tyyppinen, niin ne sitten maksaa myöhemmin itseänsä takaisin. Ja ne on ihan avainasemassa kuitenkin sitten taas tässä niin kuin kehityksessä, mitä tässä väkisin niin kuin jokainen kulkee. Kyllä. Mutta hei, mitä se hyvinvointi oikeastaan niin kuin viljelijälle tarkoittaa, semmoinen kokonaisvaltainen hyvinvointi? Miten te näette sen, että mitä se tarkoittaa? Mitä siihen sisältyy? Jos mä mietin, niin mulle ainakin niin kuin, tavallaan se on sitä, että saa niin kuin tehdä semmoista oman näköistä ja tavallaan pystyy seisomaan tavallaan niiden omien päätöstensä takana, että sä oot niin kuin tyytyväinen sellaisen viljelyyn kuin mitä sä toteutat. Ja sitten ehkä niin kuin just
se on myös semmoinen jonkunlainen niin kuin identiteettikeskustelu, että niin kuin mikä minulle riittää ja miten mä tavallaan myös arvotan itseni. Että jotenkin tässä ryhmässäkin puhuttiin joskus siitä paljon, että tavallaan meille ehkä vähän puolivahingossakin ehkä, ja tämä on ehkä semmoinen asia, mihin kannattaisi myös panostaa, kun sukupolvenvaihdoksia esimerkiksi tehdään, niin meille ne eurot alkaa niin kuin hirveän voimakkaasti jyrää, että tehdään kaikenlaisia likvilaskelmia ja kannattavuuslaskelmia ja kaikenlaista. Ja tavallaan ne niin kuin asetetaan jotenkin koko ajan siksi mittariksi, mutta sitten pitäisi miettiä, että mitä muita mittareita on, että onks, ja mitä nimenomaan jokainen löytää ne sitten niin itselleen, että tavallaan kuinka paljon mä esimerkiksi haluan vapaa-aikaa sen työn rinnalle ja miten mä sitä haluan käyttää. Ja tavallaan semmoinen, tällä matkalla mun mielestä niin kuin mulle ehkä kaikkein tärkein on ollut myös siinä hyvinvoinnissa semmoinen tunne, että se on ehkä just se semmoinen tietynlainen, just se semmoinen, mikä tavallaan siihen intuitioonkin liittyy, kun sitä alkaa kuunnella. Se semmoinen rauhan tunne, että mulla on jotenkin tavallaan hyppyset riittävästi käsissä. Tämä tilakokonaisuus ei ole ajelehtimassa sellaiseen suuntaan, mikä olisi mulle jotenkin erityisen jotenkin suuri riski tai jotenkin tosi huono suunta. Että sä tavallaan niin kuin ehkä hyväksyt, että sä et ole niin kuin kauhean sillä tavalla kovassa hallinnassa siihen asiaan, mutta jotenkin kuitenkin, että sulla on semmoinen niin kuin pehmeän hallinnan tunne. Mä en oikein löydä siihen sanoja, mutta tavallaan se on mun mielestä semmoinen ollut mulle niin kuin tärkeä. Siis se semmoinen voimaantuminen ja semmoinen, että mä tiedän, että mä pystyn vaikuttamaan asioihin ja viemään vaikka sitä peltojen kasvukuntoa eteenpäin omilla valinnoilla. Mutta sitten kuitenkin niin kuin tavallaan samalla hyväksyä, että niitä tapoja mitata sitä omaa onnistumista on monta muuta kuin ne eurot ja satokilot. Joo. Tuliko liian ylätasolla? Ei, siis tämähän on hirveän vaikea asia konkretisoida, mutta mulle tuli tämmöinen hauska analogia mieleen, kun olen hevosihminen, niin tavallaan se, että sä siirryt sieltä auton tai traktorin tai muun tämmöisen koneen puikoista, jota sä pystyt oikeasti ohjaamaan kaikilla tavoilla, niin ratsastaa hevosella tai ajamaan, jolloin sä joudut tehdä sen kanssa yhteistyötä. Se menee sinne, minne sä ohjaat sitä, mutta se on myöskin tietyllä tapaa sen armoilla. Joo, kaikki käännökset ei ole just ihan siinä kohtaa, kun itse suunnittelee ja sillä tavalla. Kyllä. Mutta mitäs sinä, Tuomas? Mitä sulle se hyvinvointi kokonaisuutena? Niin, tämä on semmoinen vähän jännä juttu, mutta se, niin kun, se on ehkä sitä, että tavallaan kun se tila on siinä ja sä teet siitä oman näköistäsi pikkuhiljaa. Toki se ei mulla ihan kaikessa päde, että kun mä oon semmoinen kohtuullisen säästäväinen ja muuta, niin mulla on niin pihattorakennukset on 70-luvulla tehtyjä sikaloita, mitkä mä oon remontoinut. Ne nyt ei ole niin mun silmääni mun mielestäni kaikista parhaimman näköisiä, että se olisi, että mun maalaismaisemani on vanha tiikinavetta, mistä mä pidän, mutta sen kanssa on mentävä. Mutta sitten taas niin peltopuolella, että tavallaan sä saat sen oman näköiseksi, niin se on, sillä on niin iso merkitys se työhyvinvoinnille. Ja sitten taas niin sisältää aineellisia ja aineettomia hyötyjä, ja mä oon aika usein sanonut, että aineettomat hyödyt konkretisoituu aineellisiksi pikkuhiljaa. Että se vaan käy niin. Mä mietin sitäkin, että kun mä kuuntelin, se oli se ensimmäinen tai toinen podi, tai se jakso, missä puhuttiin siitä, kun Soja äsken puhuit siitä, että tämä on vähän niin kuin, että jos sä hevosella ratsastat, niin ethän sä voi niin kuin, sä teet tavallaan yhteistyötä sen hevosen kanssa. Se on erilaista kuin sen auton tai traktorin kanssa ajaminen. Onko teillä niin kuin jotenkin tämmöinen ajatus siinä, että jotta te pystytte tekemään yhteistyötä sen luonnon kanssa, niin se tuo sitä hyvinvointia. Ja sitten, että miten sen kääntää sitten tavallaan, että okei, kun siellä on sitä viljelykiertoa ja on erilaisia asioita, ja sitä pystyy niin kuin jotenkin hallitsemaan, niin siitä tulee myös sitä taloudellista turvaa, niin tuleeko siitä sitten hyvinvointia myös samalla? Mä oon sitä mieltä, että tulee, ja siis niin se luonnon kanssa yhdessä toimiminen on mielestäni niin kuin se on konkreettinen pakko. Tavallaan, tai siis minulle se ei ole pakko, se on ihan tahtotila, mutta siis ei mun mielestäni voi toimia muuten. Et se on vähän, jos mä ajattelisin vaikka peltomaata, niin mä ajattelin, että peltomaa on vähän niin kuin hehtaari on yksi pankkitili. Ja me saamme sieltä sadoksi korkoa. Ja sitä satoa ei saa enempää kuin se korko on. Eli tavallaan se, niin kun, jos sulla on menossa huonoon kuntoon peltomaa, tai se on huonossa kunnossa lähtökohtaisesti, niin ainoa vaihtoehto on, siis vaihtoehtojahan on vaikka kuinka monia, että tavallaan se, että jos se kierre on huono, niin se jatkuu, korko pienenee, pankkitili köyhtyy,
Tai sitten se, että sä rupeat sitä aktiivisesti kunnostaa ja miettiä niitä asioita, että mitkä tässä voisi auttaa. Se pankkitilin saldo kasvaa ja korko kasvaa. Ja se, jos joku vaikuttaa hyvinvointiin, on se, että jos sulla on ollut todella sysihuonossa kunnossa ollut lohko, minkä sä oot saanut pikkuhiljaa kuntoon, ja se kasvaa ja se tuottaa sulle sitä korkoa paremmin, niin totta kai sillä on hyvinvointiin iso merkitys, eikä sitä voi oikein ajatella minkään muun kautta. Että mulla on vaikea uskoa, että jos vaikka sotketaan viereen jollain 20 tonnin koneella joku peltomaa pilalle, että tekemättä mitään se paranisi ikinä esimerkiksi, että se vaan kasvaa sitä huonoa heinää vuodesta toiseen. Ja, että jos et sä tee sille mitään, sitten vaan täytyy ruveta siihen yhteistyöhön. Ja musta tuntuu, että se on ehkä, just yritän miettiä, niin vaikka just lisäisin siihen, että tavallaan silloin se ehdottomuus poistuu, että sä et pidä kiinni jostain etukäteen suunnitelluista viljelysuunnitelmista, vaan sä menet siihen tilannetajuisuuteen ja tavallaan katot, että mihin suuntaan mä nyt, ja nimenomaan se tavallaan, ei se pankkitili edellä, vaan nimenomaan se peltomaa edellä, että se on tavallaan just se, sä virtasit, se on se pankkitili, ja se on hyvä vertaus, mun mielestä tosi hyvä vertaus, just tavallaan ymmärtää, että sieltä se bittiavaruudessa oleva tilin saldokin sitten tavallaan kasvaa sieltä pellosta, että ei se ole vaan ne jotenkin ne viljarekat ja ne, vaan se on oikeasti siellä paljon syvemmällä ja siellä luonnossa se, mistä se meidän Joo, ja sitten siinä on vielä semmoinenkin hauska puoli, että tavallaan kun mä oikein rupesin miettimään sitä, niin että se tosiaan siellä on saldo olemassa sillä hehtaarimaapalstalla ja siihen korkoon vaikuttaa se, että kuinka hyvin aurinko paistaa sinä kesänä tai vettä sataa. Niin voi sataa liikaakin, mutta sitten voi olla myöskin jossain vika-ojituksessa tai jossain muussa rakenteessa, niin sitten se tavallaan se heikkenee se niin sanotusti se tuottoprosentti siinä vaiheessa, se korko ja tämmöistä, että siinä on moninaisia ajatuksia. Saanko mä ottaa tuosta vielä kiinni, kun musta ehkä tästä tulee nyt hyvä aasinsilta siihen, mitä mä jossain kohtaa mietin, että just kun se peltomaa on se meidän pääoma, mitä me halutaan tavallaan ylläpitää ja parantaa, niin tavallaan ettei tulisi semmoinen tunne, että uudistava viljely on jotenkin vaan semmoista, että säästetään, koska ei vaikka tule enää niin paljon ostopanoksia. Niin silloin mun mielestä hirveän suuri myös merkitys, että mihin ne meidän kulut kohdistuu. Että tavallaan halutaanko me satsata konekantaan vai sitten nimenomaan niihin ostopanoksiin vai sinne peltomaahan. Mä oon itse jotenkin, meillä oli yksi hanke, missä tehtiin just sillä tavalla, että perattiin pääkirjaa tavallaan, että minne on kohdistuneet oikeasti menot. Ja sitten tavallaan mietittiin, että onko nämä välttämättömiä. Siinä sitä oikeasti rupesi miettimään, että totta. Ja sitten jotenkin itselle avautui ehkä semmoinen uudenlainen ajattelu siihen, että mun mielestä esimerkiksi mulle tuli semmoinen ajatus, että se, että mä vuokraan naapuritilalta jotain konetta, jota mulla itsellä ei ole, niin se jää kuitenkin mun mielestä maatalouteen ja tavallaan sinne tilojen talouteen. Niin mä koin sen jotenkin pienempänä pahana menona, tai vähemmän pahana menona kuin sen, että mä olisin lähtenyt konekauppoja ajattelemaan tai jotain tämän tyyppistä jotenkin siinä kiihkossa, että mä nyt tarvitsen juuri tällaisen koneen tähän työhön. Ja sitten toisaalta just se, että sitä on vaikea mun mielestä pääkirjasta saada, mutta mä oon jotenkin yrittänyt sitä miettiä, että miten sen näyttäisi itselleen, että paljonko mä euroja sinne kasvukuntoon panostan. Koska mun mielestä lannoitus ei ole kasvukuntoon panostamista. Toki jos siellä nyt korjataan vaikka jotain hivenravinnepuutetta, niin okei, mutta tavallaan sitä on vaikea näyttää tavallaan sellaisessa ulkoisessa laskennassa, mitä me tehdään nyt vaikka verotuksen kirjanpidossa. Mutta ne on mun mielestä sellaisia asioita, mitä pitäisi alkaa jotenkin kehittää. Tässä on ehkä Sanna-Marjallekin semmoinen heitto, että jos pystytte tämmöisiä tavallaan laskentoja alkaa tekemään ja jotenkin hahmottaa, että voisiko niitä jotenkin saada näkyväksi, niin olisi kiinnostavaa. Joo, ja mulla on sitten tuohon semmoinen ajatus vielä, että mulla on aika usein tullut semmoinen ajatus tuossa, että aika usein puhutaan, että investointia tiloja, että nyt on tällainen tilanne, että maanviljelijät uskoo tulevaisuuteen, että investoivia tiloja on nyt näin paljon, jotka suunnittelee investointia. Sitten kun sitä lukee eteenpäin, niin se investointi on pihatto, tai sitten joku muu sikalan laajennus, kuivuri tai tämmöinen, mutta sitten taas kukaan ei puhu investoinnista peltomaahan, että siihen tärkeimpään pääomaan tavallaansa. Että mun mielestäni investoiva tila on semmoinen, joka korjaa peltojansa, vaikka se ei pistäisi ulkopuoliseen tavallaan ostaisi yhtään mitään ulkoa, vaan se korjaa peltomaitansa, niin silloinhan se on investoiva tila. Se laittaa sitä kannattavuutta kuntoon. Joo, ja tämähän on nyt sitten taas mielenkiintoinen ajatus siinä mielessä, että äsken kun mä kuuntelin teitä, niin mulle tuli hirveän voimallisesti mieleen semmoinen, että se peltomaan hyvinvointi ja ylipäätään tietysti sen koko maatila-ekosysteemin hyvinvointi on yhteydessä
siihen viljelijän hyvinvointiin, että ei ole toista ilman toista, niin siinä mielessä niin tavallaan se investointi, jonka tekee siihen peltomaahan, niin sehän on myös silloin investointi viljelijän hyvinvointiin. Ehdottomasti. Mutta hei, nyt minua kiinnostaisi hiukan, Sanna-Maria, sä tutkit nyt sitä, että miten tätä regeneratiivista ajattelua voisi opettaa, kun sä oot myös talouden asiantuntija, niin silloinhan sun pitäisi, tai siis ajattelen, että se liittyy myös siihen, että miten tätä ajattelumaailmaa voisi opettaa. Minkälaisia ajatuksia sulle nyt on tästä herännyt, mitä Sirkkukin sanoi? No, itse asiassa te vastasitte jo mun kysymyksiin, mitä mä olisin kysynyt tuossa kohta teiltä, että hei, mitä te haluaisitte, että me opetetaan, että mitkä on ne elementit ja mitkä on ne asiat, jotka pitäisi tuoda siellä opetuksessa esille, koska teillä on se suuri kokemus just siitä. Ja niin kun mä näen sen, että koska mulle on tullut jo niitä kysymyksiä, ne on niin kuin sä sanoit hyvin, että ei ole toista ilman toista, niin ne kuuluu niin kiinteästi yhteen siihen koko pakettiin, että en mä voi mennä opettamaan vaan, että no niin, ruvetaanpas tekemään tästä katelaskelmia, mä rätkäsen sen Excelin sinne taululle ja sitten ruvetaan rätkimään numeroita sinne, koska Exceli on vaan Exceli. Ja sitten niin kuin ymmärtää tavallaan myöskin sen, että ei kaikkea sä et voi laittaa sinne Exceliin, kun Sirkku otti esille just sen, että ja sitten tulee niin kuin esimerkiksi kouluttautumista tai esimerkiksi kun tehdään sukupolvenvaihdosta, niin siinä tapahtuu niin kuin paljon semmoista hiljaisen tiedon siirtämistä, mille et sä voi laittaa sille hintalappua. Siinä tapahtuu niin paljon enemmän. Tai sitten, että et sä voi välttämättä laittaa sille sun hyvinvoinnille sitä hintalappua. Että okei, jos mä teen nyt näin, niin sitten mä voin seuraavaksi näin hyvin, että ei se Exceli sitä laske. Että nämä on itse asiassa semmoisia asioita, mitä mä oon miettinyt ihan hirveän paljon, että tavallaan se rakkaus maaperään tai niihin sun eläimiin, niin ei se siirry sinällään sinne Exceliin. Et nämä on niinku niitä asioita, mitä sit pitää ottaa huomioon siellä. Että sen takia mä kuuntelen teitä nyt tässä aika nöyränä, että mitä muuta, mitä te haluaisitte, että me sinne meidän opiskelijoille sitten kerrottaisiin. Se on hyvä, kun tästä ei tarvitse kaikkea muistaa, kun tämä tulee lähetyksenä jälkeenpäin, niin pysyy sitten niin kuin pitempään mielessä. Näin. Joo, ja siis Sirkku, sä sanoit kerran, mä en muista oliko se Podi-jakson aikana vai sen jälkeen, kun meillä on aina herkulliset keskustelut, totta kai myös jälkikäteen. Onneksi ei ole nauhoitus aina päällä. Mutta sitä, että se on myös sitä poisoppimista tietyllä tapaa. Eli se on ehkä myös yksi asia, mitä opetuksessa tulisi tehdä, oppia pois oppimaan niistä, mitä me on opittu. Eli esimerkiksi se, että me pystyttäisiin sitä hyvinvointia tarkastelemaan, uskallettaisiin tarkastella meidän hyvinvointia myös muilla mittareilla, kuin mihin on totuttu sitä taloutta ajattelee. Se on just näin. Ja sitten, mitä mä kanssa mietin, että no, mistä sitten pois oppimista. Että mä oon itse tehnyt tätä regeneratiivista matkaa nyt aika pitkään, on siis vuosia jo nyt. Ja sitten tavallaan se, että mä tiedän, että siellä on paljon elementtejä ilmassa, monta palloa ilmassa, niin mä en voi niin kuin kaataa sitten 2 kuukauden aikana, että no niin, että nyt olette täysin oppineita ja voi vaatia ja semmoista, koska siinä tapahtuu niin iso myllerrys sitten siellä pääkopassa muutenkin. Että ihan kaikkea ei pysty siinä hetkessä välttämättä, koska tämä on matka. Tämähän on semmoinen matka, mikä ottaa aikaa. Mutta sitten taas, jos palataan siihen hyvinvointiin ja tavallaan siihen intuitioon, mulla on jatkuvasti ollut semmoinen olo, että mä olen oikealla asialla. Mä niin kun, joku semmoinen sisäinen gut feeling sanoi, että tämä on ihan oikea rata nyt, mitä mä tässä ajelen. Ja sitten, mutta mitkä on ne asiat, mitä sieltä tulee sitten esille, niin tässä se onkin sitten miettimään. Mutta onneksi mulla on kokeneita kollegoita myös, keneltä sitten kysyä ja miettiä sitä, että sitten tavallaan, että mun mielestä talous on ehkä, että jos nyt oikein mutkia suoristetaan, niin se on se aika helppo asia. Exceli on Exceli. Juu, se on helppo. Se on ihan kaikista helpoin näistä asioista. Siinä tulee numerot ja sä päättelet sitten, että mitä sun kannattaa tehdä ja mitä ei. Saanko mä ottaa kiinni tuosta poisoppimisesta vielä ehkä vähän niin kuin konkretian näkökulmasta, mitä mä tavallaan, kun musta tuntuu, että mä en siinä podcastissa ainakaan avannut sitä oikein niin kuin välttämättä, että mitä mä sillä tarkoitin. Että tavallaan, kun mekin niin kuin ollaan tavanomainen tila ja ollaan niin kuin tietyllä tavalla aika sillain niin kuin,
panosintensiivisestikin viljelty, ja sitten tavallaan todettiin, että tämä ei oikeasti lyö leiville, koska siellä on niin valtavan suuri riski, että oli aina niin kauhean suuri se sato-odote, toive tavallaan, ja sitten kun se ei niin kuin, realisoitunut, ja sitten alettiin kiinnittää huomioon siihen maan kasvukuntaan, ja ymmärrettiin, että tämä on nyt se niin kuin, avain tavallaan, ja sitä täytyy niin kuin, lähteä lukemaan, ja tavallaan sen kanssa lähteä tekemään töitä. Niin jotenkin musta tuntuu, että on tullut ehkä asioita nyt sitten niin kuin eteen, että ei tavallaan näkee, että tämä itse asiassa ei vie mun kasvukuntoa eteenpäin, tai siihen suuntaan, minne minä haluaisin sitä viedä. Ja me ollaan esimerkiksi nyt sitten niin kuin peittauksesta luovuttu, aika paljon vähennetty tautiaineita, ja pyritty esimerkiksi viljelykiertoa nyt sitten niin kuin maksimoimaan siihen suuntaan. Ehkä ei olla vielä ihan niin kuin loppuun asti päästy, että me tavallaan käyttäisiin mahdollisimman vähän niin kuin tämmöisiä hyönteistuholaisaineita, pyretroideja ja muita. Niin tavallaan se on mun mielestä niin kuin sitä poisoppimista, että tavallaan on ollut joku totuttu tapa ja alkaa haastaa sitä, että viekö tämä kohti sitä, mihin mä oon menossa enää, vai onko tämä itse asiassa mulle vähän tavallaan niin kuin jarru. Jotenkin sitä mä mun mielestä silloin yritin niin kuin kuvata. Ja joo, ota vaan, Sanna-Mari, sulla on... Mulla on pakko ottaa tuosta kiinni, koska tavallaan se, mikä tuli niin kuin omissa tutkimuksissa esille, kun mä tutkin sitä, että mitkä on ne elementit, mitä siinä tulee siinä regeneratiivisessa ajattelussa niin kuin esille, mitkä sieltä niin kuin pomppaa, niin itse asiassa näissä podcasteissa on ollut paljon niitä, että sitten tulee semmoinen ding ding, okei, että se ottaa, niin kuin, että siellä on semmoisia elementtejä, niin kuin just esimerkiksi tämmöinen kokonaisvaltainen ajattelu, systeemiajattelu, tämmöisiä hienoja sanoja. Sitten on ollut, ja sitten siellä on myöskin välittämistä, siellä on sitä rakkautta, mutta sitten siellä on myöskin sitä, me puhutaan transformatiivisesta oppimisesta tai transformaatiosta, eli tavallaan, mä en tiedä, että jos sulle sopii, niin sitten mä ajattelin, että mun mielestä toi on valtavan hyvä suomennos siihen, että tavallaan siinä tapahtuu sitä muutosta, kun opitaan pois jostain, että päästään sitten eteenpäin. Ja sitten se tuottaa taas sitä hyvinvointia. Mä otan taas kopin tuosta, niin että tavallaan jos on odotuksia niin satotasoista ja muista, sehän on luonnollista, että kun viljelijä kylvää, niin satotasotoive on 100% ja sitten se vaan tippuu joka päivä. Että sitä ei tiedä, että kuinka paljon se tippuu, mutta siis puintiin mennessä se satovaste ei ole 100%, mitä se kylvösiemen voisi antaa. Mutta mä oon ruvennut sitä miettimään ihan siis, mä oon ottanut luvut siihen apuun sen verran, että mä oon ajatellut 25 kiloa typpeä per tonni viljaa. On se mun ajatukseni. Ja aina, siis mä käytän jonkun verran luomulannoitteita, että nytkin mä pistin alle 30 kiloa niin luomulannoitetyppeä hehtaarille viljalla, mutta aina kun mä olen saanut, niin tavallaan sitä, jos saa vaikka 3 tonnin hehtaarisadon, niin se vie 75 kiloa typpeä. Jos mä oon sinne 25 kiloa laittanut, ja se maa antaa 50 kiloa, niin mä oon aina tyytyväinen, kun se maa antaa enemmän. Et se on tavallaan se, niin kuin, ja sitten jos ajattelee jotain, mitähän yleensä keskimääräinen lannoitus on varmaan joku 8-90 kiloa typpeä. Ja jos sä et saa siitä, että jos sä saat sen noin 4 tonnia tai vähän alle, niin silloinhan sitten on vasta se ostotyyppi käytetty. Maa ei ole tehnyt vielä siinä vaiheessa mitään. Tai sitten on käynyt niin, että maasta on otettu ja sitten osa on mennyt haaskoon tavallaan. Että se ei ole riittänyt siihen kaikkeen. Mä oon miettinyt sitä, että mä oon kääntänyt sen ajatuksen sillä lailla, että se on nimenomaan apulanta mullakin, se luomulanta. Mutta sitä käytetään niin kuin tavallaan siihen alkuun lähtemiseen ja toivotaan, että se maa antaa mahdollisimman paljon. Joo, ja kohti mekin niin kuin tavallaan haluttaisiin mennä. Se on just vaan se semmoinen uskalluksen hyppy sit otettava jossain kohtaa, että tavallaan niin kuin uskaltaa reilusti niin kuin jättää tavallaan sitä lannoitusta tekemättä, koska mulla on vähän semmoinen tunne, tätä nyt on niin kuin tavallaan vaan hyvin pienessä määrin kokeiltu, että no se me tiedetään, sanotaan vielä välikommentti. Meillä on yhdessä hankkeessa tutkittu tavallaan maaperän mikrobistoa ja meillä on hyvin bakteerivaltainen, mikä varmaan tavanomaisille tiloille on hyvin semmoinen niin kuin tyypillinen tilanne, että meillä ei kovin paljon sienipopulaatio siellä ole. Ja mä uskon, että se on myös yksi semmoinen rajoittava tekijä, mutta eipä se tällä tiellä jatkamalla myöskään muutu mihinkään. Että tavallaan nyt meidän täytyy tavallaan tehdä se päätös, että halutaanko me viedä sitä maanalaista elämää siihen suuntaan, että me päästään jonain päivänä sit siihen, että se maa antaa myös paljon ja niin kuin tavallaan on semmoinen eloisa ja sieltä tavallaan ne mikrobit pystyy meille sitä ravintoa myös niin kuin irrottamaan, tuottamaan. Niin tavallaan se on se, mikä ehkä myös vaatii tietyllä tavalla semmoista uskomista. Joo, tuosta mulle tuli nyt mieleen se, että kun tosiaankin puhuu siitä, että jonain päivänä. Eli se tavallaan se sinne tulevaisuuteen katsominen ja sitten jos me katsotaan menneisyyteen, me mietitään, että miten me oltaisiin toivottu, että meidän niin kuin,
esivanhemmat olisi toimineet, jos niillä olisi ollut samat mahdollisuudet kuin meillä nyt, koska niillähän ei ollut tällaista teknologiaa eikä tällaisia niin kuin kemikaaleja käytössä. Että tavallaan jos miettii sitä omaa toimintaa ja miettii sitä, että meidän esivanhemmat olisi pystynyt näillä resursseilla tekemään, mitä me olisi toivottu, että ne tekee, niin se on myös varmaan semmoinen ajatusjumppa, mikä voisi olla ihan hyvä tuossa maan kasvukunnon parantamisen kohdalla miettiä. Mutta sitten mulle tuli mieleen nyt tässä, niin kun me ollaan puhuttu tästä mittareista, että miten niin kun laitetaan Exceliin asioita ja sitten miten vaikea on mitata. No jos me mietitään sitä taloutta, että okei, no se on helppo laittaa ne numerot sinne Exceliin ja niillä meidän on helppo myös tavallaan tehdä päätöksiä. Me ollaan totuttu näkemään niitä ja pyörittelemään niitä numeroita. Mutta nyt kun me on tuotu tähän hyvinvoinnin tavallaan niin kuin alttarille tosi paljon erilaisia niin kuin, asioita, ja me ei olla suinkaan vielä edes kosketettu kaikkiin, mutta ollaan tuotu tähän nyt joitain semmoisia elementtejä, joita on tosi vaikea euroistaa ja laittaa sinne Exceliin, niin miten me oikeasti pystyttäisiin sitä, että jos niistä tosi monet on semmoisia, että ne vaan meidän pään sisällä pyörii tavallaan, että meidän pitää itse tuntea ne, että nämä on nyt tärkeitä tai nämä on oikeita, nämä liittyy tähän, mutta kun meidän pitäisi jonkinlainen mittari siitä pystyä luomaan, vai pitääkö? Mitä sä oot, Sanna-Maria, mieltä? Niin, oikeastaan mä voisin kysyä teiltä, että pitäisikö, kun mä oon miettinyt ihan hirveän paljon sitä, että mun mielestä oli hyvä, kun sä otit esille just noin meidän esivanhemmat, mitä meille niin kuin tarkoittaa se meidän kulttuuri, tai mitä meille tarkoittaa se meidän oma maa, mikä on saattanut olla sukupolvien ajan jo siinä niin kuin meidän viljeltävissä, tai että siellä on ollut karjaa, niin mitä se tavallaan niin kuin meille merkitsee? Onko se yksi mittari, mitä pitäisi rätkästä sinne Exceliin vai mitä te haluaisitte? No se on semmoinen jännä juttu, tulee tässä aika semmoinen omakohtainen esimerkki nytten, että sanoin kerran yhdelle sukulaismiehelle, kun meidän niin kuin suku on lähtöisin tuosta niin yksi sukuhaara tuosta Lempäälästä ja niin kuin sanotaan, että rupeaa niin kuin vähän kaupunki laajeneen siinä. Mä vaan sanoin, että on se hyvä, että aikanaan sieltä on lähdetty, että niin kun ne menee tonttimaaksi. Ja se sanoi, että mutta siitä olisi saanut rahaa paljon. Mä sanoin, että niin, mutta ei sitä kotitilansa saa takaisin, jos se menee tonttimaaksi. Että se on niin mulle hyvin merkityksellinen asia. Merkityksellinen asia se. Ja sitten taas toisaalta niin kun miettii näitä talouden mittareita, niin joitain asioita ei voi niin kun euroissa arvoistaa. Niitä on aika paljon semmoisia, ne on varmaan niin semmoisia, mitkä on hyvin henkilökohtaisella tasolla olevia asioita, että tavallaan se, niin kuin, jos sulla ei ne asiat ole kunnossa, niin sitten sun ei ole koko olemuskan kunnossa. Vaikea niin kuin, tavallaan euroistaa. Ja sitten taas toisaalta niin voi olla joku semmoinen yksinkertainen asia, että mä pistin viime vuonna, niin tein vanhasta esiputsarista kuivurille pölynpoistojärjestelmän. Ja se nyt olisi ollut periaatteessa siellä tarpeeton, mutta se oli kova satsaus hyvinvointiin. Siis kovempi kuin se 500 €, mitä siihen meni. Ja aikaa tietenkin. Mutta mä tarkoitan niin kuin sitä, että se kuivuri olisi siellä ihan toiminut yhtä lailla. Tai että se olisi täytynyt mennä sitten hengityssuojaan päässä joka paikkaan, kun pölyä oli joka paikassa. Mutta eikä se välttämättä tuonut sulle suoraan 100 tiloja, mutta kun sä voit hyvin ja sulla on kirkas päätöksenteko silloin syksylläkin puintikaudella, niin se varmasti niin kuin poikii sit sitä kautta. Niin, siis kun siellä on miellyttävä käyrä, kun siellä ei ole epämiellyttävä käyrä, niin sillä on aika iso merkitys. Joo. Sitten mä niin kysyisin tuossa, että kun mä oon nähnyt myös sitä, että kun on vaikka isoja vanhoja kartanoita, mä ymmärrän kauhean hyvin tuon, mitä Tuomas sanoi just sitä, että sit sieltä myydään joku pelto vaikka rivitalotonteille. Okei, siitä tulee hilloa ihan hirveästi, mutta sitten toisaalta pystytkö sä sen hillon käyttämään sitten, kun se on jossain se kauimmainen pelto sieltä, niin kuin siihen sun hyvinvointiin ja pystyt niin kuin kehittämään sitä maatilaa niin kuin näin. Mun mielestä siinä ei ole niin kuin mitään pahaa siinä, että ottaa sieltä jonkun, koska sitten jonkun osan, joka tuo sitten vaikka nyt sitä rahaa, että voidaan saada sitä hyvinvointia, voidaan saada niin kuin väljyyttä siihen kehittämiseen ja muuhun. Mä en tiedä. Että tämä on niin kuin vähän tämmöinen, että se on niin kuin ihmiskohtainen asia. Että mä sanotaan, että mä nyt rahasta tykkään, että kyllähän se siinä mielessä kauhean kiva olisi, jos olisi siinä sitten ja voisi myydä tontiksi, mutta se on ehkä mulle ennemminkin semmoinen identiteettiongelma, että jos mä tavallaan menetän sen, mikä mulle on tuttua, niin se on tosi vaikea.
Just näin. Tosi vaikea juttu. Joo, kyllä mä luulen, että siitä tavallaan tulee ehkä sitten se semmoinen kokonaistaseajattelu tavallaan, että nimenomaan sä voit ottaa ja laittaa jotain tavallaan, muuntaa jonkun asian rahaksi ja sitten käyttää sitä rahaa muuhun hyvään. Joo. Tässä tullaan juuri siihen, että miten sä voit lyödä sen euroiksi sellaisen asian, että jos tässä puhutaan, niin kuin, sehän on yhdenlaista hyvinvointia sekin. Kyllä on. Ja sitten jotenkin, mitä nyt, mä otan vähän ehkä niin kuin askelia taaksepäin siihen, mitä Soja taisit esittää kysymyksenä, että mä en muista, mitä sä sen esitit, mutta mä yritän piirtää se, mitä mä ajattelin silloin. Talouden lisäksi niin kuin tavallaan niitä hyvinvoinnin tekijöitä on niin monta, ja mä itse niin kuin jotenkin koen, että jotta niiden eteen tulee tehtyyn päätöksiä, jotta ne tulee tavallaan huomioitua siinä päätöksenteossa, niin ne olisi hyvä jotenkin olla itselle ainakin tiedostetut, ja mielellään niin, että ne on vaikka, mun tapauksessa ainakin se auttoi hirveästi, että niitä sai niin kuin alaskirjoitettua, niitä tavallaan aineettomia hyvinvoinnin asioita, mitkä on niin kuin itselle tärkeitä. Ja sitten mä piirsin semmoisen, sen nimi taitaa olla niin kuin hämähäkkikuvio, eli tavallaan senkin pystyy tekemään just Excelillä tavallaan, että mä tein ihan sitten sellaisen niin mututuntumalla, että arvotin 1–10, että nyt vaikka tavallaan, jos mä katson tätä tilakeskusta, niin onko täällä nyt niin kuin viljelijöiden hyvinvointi millä tasolla, ja millä tasolla on talous, ja millä tasolla, niin se talous tuli tavallaan 1 sinne, mutta mä tavallaan näen siinä kuviossa, että siellä on monta muutakin tekijää, siellä on nimenomaan nyt sitten vaikka se monimuotoisuus, mistä on paljon puhuttu, että se me muistaakseni laitettiin vain ainakin 7 tai ehkä vähän kai allekin, jotenkin siinä tuntuu, että siinä on niin paljon tehtävissä vielä, ja tavallaan sitten sitä alkoi niin näkeä, että näin tämä niinku kokonaisuus tavallaan, se ekosysteemi tavallaan, niinku, näitä kaikkia asioita mä nyt näen, ainakin nämä se sisältää tällä hetkellä minulle. Ja näiden eteen mä haluaisin tehdä päätöksiä ja töitä ja tavallaan viedä niitä eteenpäin. Niin mulle se ainakin jotenkin konkretisoi sitä asiaa ja mä sain sen jotenkin näkyväksi. Mä en tiedä, pystyykö mä sitä nyt yhtään tässä niinku avaamaan. Mutta tavallaan, eihän sen tarvitse olla välttämättä edes mikään kuvio, mutta tavallaan pisteyttää asioita ja niinku kirjoittaa ne asiat alas, mitkä on itselle tärkeitä. Kyllä. Sä joudut kilpailemaan tuolla muninta käynnissä. Kauhean kaakatus kuuluu taustalla. Se on ihana. Joo. Mä ajattelen, että se mikä mua on viehättänyt jotenkin kauhean, siis niin kuin oikein sydämen pohjasta, niin on se, että siis mulla on myös toinen kotimaa. Ja siellä puhutaan paljon esimerkiksi luentojen alussa ja muuten, että jotta kuinka kunnioitetaan sitä maata, millä tällä hetkellä ollaan, kuinka kunnioitetaan niitä vanhempia ihmisiä, jotka on viljellyt sitä tai on ollut karjaa. Tavallaan niin kuin kiitetään siitä. Siinä ei ole mitään semmoista niin kuin, tämmöistä, teettekö semmoista niin kuin päälle liimattua. Mutta ollaan niin kuin tietoisia siitä asiasta, että joo, että hei, että täällä on ollut elämää aikaisemminkin ja kunnioitetaan sitä vanhaa perintöä ja perinnettä, mitä sieltä tulee. Ja sitten lähdetään niin kuin kehittämään uutta. Niin se on jotenkin ollut semmoista mieltä lämmittävää, että se tiedostetaan se asia, se tehdään näkyväksi. Ja sitten niin kuin tavallaan senkin avulla päästään niin kuin eteenpäin. Ymmärrän tavallaan oma osa vaan siinä pitkässä ketjussa. Joo. Niin kuin, joo. Ja se on tavallaan ehkä myös meidän tosi suuri vastuu tässä ajassa, koska itsekin voin hyvin samaistua tuohon Tuomaksen tarinaan. Tosin mulla ei ole maatilaa enää ollenkaan, kun se on edellisten sukupolvien aikana myyty pois. Eli tavallaan en pysty vaikuttamaan siihen, vaikka olisin itse halunnut toki maatilan pitää. Ei tulevaisuuden sukupolvetkaan pysty siihen vaikuttamaan, miten me päätetään. Eli siinä on niin kuin iso vastuu siinä päätöksenteossa myös. Ei saanko vielä yhden asian lisätä siihen mun kuvioon, kun ajatus kehittyy näköjään tosi hitaasti, tai se on nyt kesken, sanotaan niin, mutta nyt se taas koko ajan, niin kun tässä jutellessa kehittyy. Niin me puhuttiin tässä ryhmässäkin joskus, mun mielestä, mä muistan, toiko sä Soja sen niin kuin tavallaan sieltä sun tutkimuksessa muistaakseni nostit, että puhutaan tavallaan siitä semmoisesta nettosummasta, että sitten kun sä pisteytät niitä asioita, niin ne ei tavallaan keskenään kilpaile, vaan sä yrität tavallaan sitä kaikkea siinä kasvattaa. Sitä maaperää samalla kuin sitä sun hyvinvointia ja sitten sitä pankkitiliä, mutta tavallaan siellä ei ole yksi, joka tavallaan jyrää jotenkin, mitä mä sen niin kuin kuvaisin. Että se tavallaan se nettosumma on positiivisesti kasvava. Ja jotenkin mä ajattelisin, että sitten kun sinne on otettu se luonto mukaan sinne päätöksentekoon, niin mä jotenkin uskaltaisin väittää, että silloin ehkä ollaan myös menossa niiden tulevien sukupolvien kannaltakin toivottavasti semmoiseen niin kuin, hyvään suuntaan. Mutta siinäkin ollaan siinä tavallaan se, että niin kuinka paljon tehdä tulevien sukupolvien eteen, kuinka paljon tehdä itsensä eteen. Tavallaan se, jos ajatellaan sitä, että nettosumman pitäisi olla kasvava koko ajan, niin, niin en tässä mitään muuta saisi kuin parantaa kuin sikavauhtiansa sitten, että
juosta lujempaa. Tavallaan niin mä yritän sanoa sitä, että mä oon itse miettinyt sitä, että mikä olisi sitten, kun nuorimmaisetkin on niin kuin täysikäisiä lapset ja muuta, että onko minun pakko tehdä enää sen jälkeen niin paljon. Tavallaan se, että nyt kun haetaan tiettyä toimeentulon astetta ja muuta, sitten miettinyt monesti sitä, että mä ajattelin niinkin, että jos kun itsekään kun rupeaa 50 taulussa, niin jos noin muksut sanoo, että nyt he vois jatkaa, niin pitäisikö sitten niin sanoa, että anna mennä siitä, että mä jätän itsekään tikalle vaan niin kuin oikeuden tehdä töitä. Että täytyykö saada tavallaan asiansa niin hyvään malliin siihen mennessä, että ei tarvitse miettiä sitä mitään, että olisi taloudellisesti hyvin riippumaton silloin. Joo. Koska mä ajattelen myös sitä, että siis maanviljelijällä on ehkä keskimääräisellä, mä luulen, että sukupolvenvaihdokset varmaan tehdään sillä vähän yli 30-vuotiaana, niin sulla on niin kuin 30 satoa, kun sä maanviljelijäksi ryhdyt, niin sulla on 30 satoa jäljellä. Ja itsellä rupeaa olemaan se tilanne, että ei ole 30 satoa jäljellä niin sanotusti, jos kaikki hyvin menee, niin tavallaan niin kuin liikkeet on hitaita. Mutta sitten jos sä tavallaan pystyisit sen niin kuin siirtämään seuraaville ja vähän niin kuin edes osittain tai muuta, niin se on kauhean kiva ajatus, että jos niillä olisi vaikka se 40 tai 50 satoa jäljellä, se olisi paljon kivempi ajatuksena. Joo, se on ihan totta. Meidän pitää kohta varmaan ruveta lopettelemaan, mutta yksi ajatus mulla vielä tuli tästä, mikä ehkä liittyisi tähän siihen, että me niksautettaisiin meidän ajatuksia tämän niin kuin talouden ja kasvun suhteen. Koska mä olen aika usein sanonut sen, että henkisen pääoman kasvatus, että se, niin kuin henkisessä kasvussa ei ole rajaa, mutta esimerkiksi maatilaa sä et voi kasvattaa tai taloutta, niin kuin sä et voi kasvattaa sitä määrättömästi, koska siellä tulee aina jossain raja vastaan. Mutta sitten jos me mietitään sitä, niin kuin, että me ollaan nyt aika paljon käytetty panoksia siihen, että me saadaan ulkoisilla panoksilla sieltä peltomasta lisää itsellemme satoa, lisää tuloa. Me ollaan pyritty niin kuin tehostamaan ja kasvattamaan niin kuin semmoisilla tavallaan keinotekoisilla ja ulkoisilla panoksilla sitä meidän sadonmuodostusta ja tuloa. Mutta mitä jos sen kääntäisikin sen ajatuksen niin, että hei, että palataan kasvattamaan sitä yhteistyötä sen luonnon kanssa. Että sitä me ei olla vielä kokeiltu, että paljonko me pystytään saamaan sillä, että me ihan oikeasti syvennytään siihen, että paljon se pystyy meitä auttaa, paljon me pystytään tekemään sen kanssa yhteistyötä. Että tavallaan onko siinäkään kasvussa sitten niin kuin määrää tietyllä tapaa. Että totta kai jossain tulee varmasti rajaa, että paljonko me voidaan saada ja paljonko me edes tarvii saada satoa. Mutta että kuinka paljon me pystytään kasvattamaan meidän ymmärrystä ja yhteistyötä ja oppia sen luonnon kanssa tekee yhteistyötä, biodiversiteettiin lisää. Tällainen ajatus heräsi. Niin. Mä kyllä ajattelen sillä tavallaan, että kyllä mä tykkään saada paljon satoa, mutta tavallaan että se mitä mä saan, niin se kertoo, että miten mä oon onnistunut. Mutta se on niillä mun omilla reunaehdoillani, että se on niinku just se, että puhutaan niin sanotusti apulannan käytöstä, että se on vain apuna siinä, että sitten täytyy saada se peltomaa kuntoon. Mutta tavallaan ehkä sitten laaja-alaisemmin miettien, niin ehkä ihmiskunnan pitää hoitaa niin sanotusti toi suljettu kierto kuntoon. Se on ehkä se juttu ja tavallaan se tarvitsisi saada kuntoon ja niiden reunaehtojen mukaan sitä aikanaan mennä. Että nyt mennään näillä, mutta kaikki kehittyy koko ajan. Niin toivotaan, että kehittyy parempaan suuntaan. Joo, kyllä mä koen, että tavallaan, sehän on just mitä Soja kysyit, niin sen uudistavan viljelyn ytimessä tavallaan, että paitsi että meillä on se ekonominen ajatus, niin meillä on myös se ekologinen ajatus, se sosiaalinen kestävyys ja sitten se henkinen puoli, mistä puhuttiin, joka ehkä tavallaan kytkisi meitä sinne, vielä just sinne luontoon ja intuitioon ja sinne niihin menneisiin ja tuleviin sukupolviin ja kaikkeen tähän suurempaan meidän ympärillä, niin siinä on varmasti nimenomaan siis kasvun tavallaan mahdollisuudet aivan rajattomat. Joo, mä oon samaa mieltä. Ja sitten tavallaan se, että sit kun miettii sitä kokonaisuutta, niin se on mun mielestä tämä juttu, mitä tässä yritetään sitten saada. Paljon luonnon monimuotoisuutta toimitaan intuition perusteella, mutta että miten se sitten ulos mitataan, niin se onkin sitten toinen asia. Mutta tarviiko sitä kaikkea nyt eksilöidä? Niin, ja sitten jos ajattelee just tätä ekologiaa ja ekonomia, niin mun mielestä ne kulkee niin käsikädessä, että sitä ei voi tehdä muulla tavalla, että jos haluaa olla ekologinen, pitää olla ekonominen ja toisinpäin, että siis kyllä siinä molemmat tulee, koska
aina jos sä olet ekologinen, niin sun pitää olla ekonominen siinä mielessä, että sä tuhlailet turhaan tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten taas toistepäin, jos haluaa olla ekonominen, niin ekologian pitää peltomaassa olla kunnossa, että sä saat sieltä tavallaan tietyllä vasteella niin tietyn verran satoa. Kyllä. Joo, tämä on ollut tosi mielenkiintoinen keskustelu. Kiitos teille kaikille keskustelijoille ja kuullaan taas seuraavassa jaksossa ja tohditaan pysyä kuulolla. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos. Tässä jaksossa kuultiin Sanna-Marian, Sirkun ja Tuomaksen ajatuksia siitä, miten taloutta voisi hahmotella viljelijän hyvinvoinnin kokonaisuudessa uudistavan viljelyn kehyksessä. Toivomme tämän jakson istuttaneen ajatuksen siemeniä tai antaneen kasvuvoimaa jo itäneille ajatuksille kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista viljelijän ja muun luonnon näkökulmasta. Syksyllä 2025 aloitamme täysin uudenlaista toimintaa viljelijöille ja muille aiheesta kiinnostuneille. Jos koet tämän kaltaiset pohdinnat sinulle mielekkäiksi ja haluaisit jatkaa niitä porukassa, lue lisää Tohtiiko tätä sanoa aloitteesta ja tulevista tapahtumista osoitteesta www.intuitiopaatoksenteossa.fi. Linkki löytyy myös podcastin selostuksesta. Mikäli haluat kuulla jatkossakin podcasteja, tilaa kanava itsellesi. Kiitos kun kuljit pätkän uudistavaa polkua kanssamme. Olet lämpimästi tervetullut kulkemaan sitä yhdessä myös eteenpäin, jos vain tohdit.